Yle Kioski esittää. Tämä on täydellinen maailma ja Jussi Latvala. Tervetuloa vihreiden täydelliseen maailmaan. Täällä eletään tasapainossa luonnon ja ilmaston kanssa, ja maailma on hyvä paikka ihmisille ja eläimille. Leppeä tuuli pyörittää tuulivoimalaa, ja muutenkin yhteiskunta sähköistyy uusiutuvalla energialla. Sama trendi näkyy liikenteessä. Autot eivät kulje enää bensalla tai dieselillä, vaan sähköllä. Suurten kaupunkien keskustoissa ei autoilla ajella lainkaan, ja kaupungista toiseen taas matkat taittuvat hyviä raideyhteyksiä pitkin. Junan kyydissä voi ihailla luontoa ja maaseutua. Kun mansikki voi hyvin ja viljapelto sitoo paljon hiiltä maaperään, yhteiskuntakin palkitsee maatilallista tuilla. Turkiseläimiä ei kukaan enää kasvata, koska se on kielletty. Luonto kukoistaa, koska Suomeen on perustettu iso määrä uusia luonnonsuojelualueita, joilla villieläimet nelistävät, pikkuötökät mönkivät ja linnut rakentavat pesiään. Vihreiden täydellisessä maailmassa on satsattu koulutukseen ja siihen, että kuka tahansa voi perhetaustastaan riippumatta opiskella vaikka tohtoriksi asti ja ihan mitä alaa haluaa. Sairaanhoitajan ei ole pakko olla nainen, eikä toimitusjohtajan ole oltava mies. Täydellinen maailma on reilu ja turvallinen paikka myös esimerkiksi seksuaali- ja sukupuolivähemmistöille ja maahanmuuttajille. Täydellisessä maailmassa Suomi tuntee globaalin vastuunsa. Hädässä olevia autetaan täällä ja muualla, pakolaiskiintiö on moninkertaistettu, minkä lisäksi käytämme 0,7% bruttokansantuotteestamme kehitysyhteistyöhön. Näin maailmasta tulee täydellisempi maailma myös muualla. Tervetuloa täydelliseen maailmaan vihreiden puheenjohtaja Pekka Haavisto. Kiitos, kiitos. Kuulostiko toi äskeinen sun mielestä siltä, millaista täydellisessä maailmassa sun mielestä pitäisi olla? No kyllä se aika hyvältä kuulosti. Mulla jotenkin tuli semmoinen hieman unelias tahitilainen olo siellä vielä ton musiikin takia. Se kuulosti aika lailla senkin puolelta unelmalliselta. Ehkä siinä unohdettiin se, että aika paljon varmaan siinä täydellisessäkin maailmassa vielä tehdään työtä, vaikka siellä sitä vihreiden perustuloa sitten nautitaankin. Että kyllä siellä varmaan vähän hikeäkin vuodatetaan. Se on varmaan ihan totta ja syvennetään tätä kuvaa vähän vihreiden täydellisestä maailmasta. Kaikilla puolueilla on tietenkin iso määrä erilaisia tavoitteita ja poliittisia ohjelmia. Ei nyt käydä ihan kaikkia vihreidenkään monikymmensivuisia tavoiteluetteloita läpi, mutta mitä sä haluaisit Pekka Haavisto lisätä tuohon äskeiseen? No ehkä mä haluaisin alleviivata vielä sen, että tulevaisuus on olemassa vaan, jos me todella huolehditaan ympäristöstä ja ilmastosta. Nythän on menossa taas tämmöinen lajien sukupuuttoaalto. Me puhutaan ehkä vähän liian vähänkin biodiversiteetistä. Me puhutaan onneksi aika paljon ilmastosta. Se on tärkeä asia. Koulutus, johon tuossakin viitattiin, niin me kaikki tiedetään tämän hetken tilanne ja ongelmat koulutuksen osalta – ja koulutus on hirveän suuri tämmöinen tasa-arvon tekijä myös, että kaikki pääsee koulutuksen kautta samalle lähtöviivalle. Ja ehkä sitten, kun mä kuuntelin niin mulla tuli mieleen tietysti vaikka ne 100 000 lasta, jotka elää Suomessa tänä päivänä köyhyydessä, että meillä on paljon matkaa tuohon tilanteeseen, joka tuossa kuvattiin. Mikä sun mielestä on suurin este sille, että me ei tällä hetkellä eletä vihreiden täydellisessä maailmassa? No mun oma taustani on tietysti paljon ollut rauhanneuvotteluissa, sota-alueilla ja kaikissa niissä pyrkimyksissä, joita on pyritty saamaan eri puolille maailmaa rauhan, ympäristön, kehityksen eteen. Ja maailmassa on vielä paljon sellaisia alueita ja paikkoja, missä ihmiset ei pääse edes näihin aivan perustavanlaatuisiin elämän edellytyksiin kiinni. Hirveän usein se valitettavasti koskee naisia ja tyttöjä monissa maissa. Absoluuttinen köyhyys vallitsee ja erilaiset poliittiset jännitteet ja ihmisten marginalisaatio ja ihmisoikeuksien loukkaukset on vielä arkipäivää. Et mä jotenkin kuulin otsikon täydellinen maailma, niin
Mä esimerkiksi ajattelin, että se olisi maailma, jossa kaikki Amnestyn luettelemat mielipidevangit olisi vapautettu – tai kaikki, joita vainotaan, olisi päässyt vapaaksi ja kaikki, jotka on humanitaarisen kriisin keskellä, sais apua. Tämä on se todellinen maailma, missä me eletään. No tuosta tuli globaalia näkökulmaa, mutta Suomessakaan tietenkään kaikki vihreiden tavoitteita ei ole saavutettu – eikä varmaan Suomikaan ole vihreiden mielestä täydellinen Suomi. Mikä sitten Suomessa estää sitä, että täällä ei ole saavutettu teidän ihanneyhteiskuntaa ainakaan vielä? No Suomessa on vielä aika paljon eriarvoisuutta ja se näkyy juuri siinä, että meillä oikeastaan köyhyys ja huono-osaisuus helposti kasautuu. On perheitä, joissa se jatkuu sukupolvesta toiseen. Terveyserot on lisääntynyt viime aikoina. Lasten harrastusmahdollisuudet niissä perheissä, joissa on paljon köyhyyttä ja puutetta, niin on heikot. Ja tällä tavalla ne ihmisten lähtökohdat on erilaisia ja niitä pitäisi tietysti tasoittaa. Sitten me ollaan tietysti puhuttu aika paljon seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä. Meidän mielestä translaki pitäisi saada eduskunnan käsittelyyn pikimmiten. Nämä on tämmöisiä yksilön ihmisoikeuksiin liittyviä asioita. Mä tapasin Tampereella opettaja, joka sanoi, että hänen koulussaan on 5 transnuorta. Ja mä kysyin, että millä nimellä te kutsutte näitä koulussa näitä oppilaita? Ja hän sanoi, että siitä on puhuttu opettajahuoneessa ja lopuksi päätettiin, että kutsutaan sillä nimellä, jolla kukin haluaa itseään kutsuttavan. Sitten mä kysyin, että onko opetushallitus antanut mitään ohjetta tästä? Sanoin, että ei yhtään mitään, että se on koulukohtaista. Eli ihmisoikeuksien toteutuminen Suomessa on vielä ikään kuin siitä kiinni, että millä tavalla sun lähiympäristö suhtautuu asiaan. Ei ole tällaista lain suojaa sun seksuaaliselle tai sukupuoliselle identiteetille. Mietitään seuraavaksi vähän sitä, että kenelle vihreiden täydellinen maailma saattaisi olla ehkä nykyistä huonompi paikka. Vihreillä on kannatusta ennen muuta kaupungeissa. Teidän tavoitteissakin on paljon kaupunkeihin liittyviä kehitysideoita, parempaa kaupunkipolitiikkaa, tiiviimpiä kaupunkeja, joukkoliikennettä. Mutta entä jos mietitään vaikka sellaista tyyppiä, joka asuu haja-asutusalueella, karjatilallinen tai savupiipputeollisuuden työntekijä, joka kulkee bensa-autollaan 10 kilometriä lähimpään kauppaan. Olisiko vihreiden täydellinen maailma tämmöiselle ihmiselle oikeastaan parannus nykyisestä? No meillä on onneksi tullut vihreisiä aika paljon mukaan pienemmiltä paikkakunnilta ja maaseudulta ihmisiä. Aika moni sellainen, joka puolustaa ekologista viljelyä ja ympäristöystävällistä maataloutta ja parempaa metsänhoitoa ja muuta, niin jakaa vihreät arvot. Ja ehkä tämä ilmastokysymys on nyt ensimmäinen semmoinen ympäristökysymys, joka yhdistää hirveän vahvasti kaupungit ja maaseudut. Eli kaupungissa pitää tehdä paljon, vähentää päästöjä, parantaa joukkoliikennettä. Maaseudulla taas voidaan sitoa hiiltä ja sekä maaperään, metsiin ja näin poispäin. Ja mä luulen, että se yhdistää monella tavalla. Ja sitten jos ajattelee vaikka teollisuuspaikkakuntia ja ihmisiä, duunareita, jotka on ollut näillä paikkakunnilla töissä, niin monet tietää, että jos yritykset ei hoida hyvin ympäristöasioitaan, niin ne on aika pian entisiä yrityksiä. Eli Suomessa puhutaan paljon tämmöistä ympäristöystävällisestä teknologiasta, clean techistä. Mä luulen, että tavallaan on myöskin teollisuuspaikkakunnan ja siellä asuvan ihmisen etu, että nämä asiat hoidetaan. No entä jos mietitään sitten vaikka sitä turkiseläinten kasvattajaa, joka tuossa täydellinen maailma kuvauksessakin mainittiin. Mitenkäs hänellä menisi vihreiden täydellisessä maailmassa? No tällaiset elinkeinot, joissa sitten on niin kuin, joilla ei ole eettistä pohjaa, voisi sanoa näin, että turkiseläinten kasvatus on sellainen, niin tietysti niiden semmoisen elinkeinon osalta ihmisen pitäisi vaihtaa elinkeinoa. Mutta vihreithän on lähtenyt siitä, että tämmöisessä pitäisi olla siirtymäaika ja yhteiskunnan pitäisi tukea. Keltäänhän ei voida sitä omaisuutta ikään kuin ilman korvausta ottaa pois. Ihmiset on harjoittaneet laillista elinkeinoa turkistarhauksessa ja se ei ole niin kuin tämmöinen yhden yön asia. Mutta on maita, joissa turkistuotanto on sitten tullut kiellettyjen toimintojen listalle ja silloin on tietysti korvattu täysmääräisesti ne menetykset ja autettu ihmisiä sitten löytämään toisia elinkeinoja. No tullaan pikkasen todellisemman maailman puolelle. Minkä vihreiden tavoitteensa, Pekka Haavisto, haluaisit muiden puolueiden teiltä pöllivän? No meillä on ollut ehkä semmoinen onnellinen tilanne, että kun vihreät on olleet niin kuin etukenossa monissa asioissa – ilmasto- ja ympäristöteemoissa, niin esimerkiksi ilmastoteema – Se jakaa nyt kaikkia puolueita, niin se on mun mielestä älyttömän hieno tilanne, koska se tarkoittaa, että vaalien jälkeen meillä on toivottavasti sellainen eduskunta, joka on hyvin ilmastomyönteinen ja toivottavasti sellainen hallitus, joka ottaa nämä asiat. Mutta ehkä mä toivoisin tuolla ympäristöpuolella vielä tätä luonnon monimuotoisuuden tavoitteellisuutta. Meillä edelleen
Suomessa on turvetuotannon puolustajia ja Suomessa on ihmisiä, jotka ei ehkä näe tätä luonnon itseisarvoa ja luonnon tärkeyttä ja luonnon monimuotoisuuden tärkeyttä sellaisena. Ja kun me eletään keskellä tämmöistä uutta sukupuuttoaaltoa, edellinen oli muuten silloin, kun dinosaurukset hävisi, niin meidän pitäisi Suomessa ja Suomen vaikutuksesta maailmassakin, niin puhua ehkä enemmän tästä luonnon monimuotoisuudesta. Mikä sua itseäsi inspiroi vihreiden arvoissa? Mikä vihreissä on sellaista, mistä sä edelleen vaikutut? No mä oon tullut vihreisiin mukaan silloin oikeastaan, kun vihreät ei vielä ollutkaan. Eli perustettiin tämmöisiä villejä listoja ja vasta pikkuhiljaa siitä tuli puolue. Meillä oli paljon puoluekriittisiä ihmisiä, joilla oli lähtökohta se, että tehdään kansalaisjärjestöissä hommia ja vihreiden pitää olla tämmöinen niin kuin amebamainen ja kynnys pitää olla matalalla, helppo tulla mukaan. Ja mä oikeastaan vieläkin vaikutun siitä, kun mä tapaan sellaisia vihreitä aktiiveja, niitä on aika paljon, jotka tekee paljon kansalaisjärjestötyötä. On, joku on mukana partiossa, joku on mukana punaisessa ristissä, joku tekee luonnonsuojelutyötä ja sitten tekee myöskin politiikkaa. Ja mä annan sille peukutyläiset jes, että näin se pitää olla, että politiikka ei voi olla semmoista koko päivä hommaa, vaan pitää olla kansalaistoiminnassa mukana. Ja mua aina kiinnostaa politiikassa se, että löydänkö mä ihmisen kanssa, jos tuntuu, että kaikki asiat katsotaan eri tavalla, niin löydänkö mä yhteistä. Ja mulle kansanedustajalta tulee semmoista postia, että ootte ihan väärässä tässä ja tässä. Ja sitten kun mä vastaan niihin posteihin, niin ihminen saattaakin tuoda esiin esimerkiksi semmoista pahaa oloa, voi olla elämäntilanne vaikea tai joku tällainen. Ja saatetaan löytääkin jotain yhteisiä asioita, yhteisiä alueita. Tein niin kaikki asiat sitten ollutkaan niin väärin, mutta etsittiin enemmän kuuntelijaa. Ja mun mielestä politiikassa pitäisi olla enemmän kuuntelua. No tässä haastattelussa visioidaan puolueiden täydellisiä maailmoja. Mietitkö sä, Pekka Haavisto, itse tällaisia asioita? Onko sulla utopiavaihde päällä aina silloin tällä? Vai tuleeko sitä mietittyä enemmän sitä kautta, että mikä nyt on politiikassa mahdollista? Tämä on hirveän hauska, että nämä utopiat on nousussa. Kun mä tulin vähän niin kuin poikkeusmenettelyllä vihreiden puheenjohtajaksi, niin mä kysyin, että voitaisiko me pitää utopia-seminaari keväällä ja tuoda ne vanhat vihreät sieltä, joilla oli vaikka mitä utopioita maalle muutosta tai ekologisesta yhteiskunnasta ja nämä nuoret vihreät, joilla utopiat voikin liittyä tämmöiseen vaikka sukupuoliseen ja seksuaaliseen tasa-arvoon tai uuteen feminismiin tai muuta. Voidaanko me tuoda nämä ihmiset yhteen ja vertailla utopioita ja puhua niistä? Ja mä huomaan, että kaikki on kauhean kiinnostuneita. Mä oon luvannut semmoisen keskustelun järjestää ja Mua itse on lähtenyt liikkeelle aikanaan utopioista ja siitä, millainen olisi niin kuin oikein hyvä maailma. Se olisi rauhan maailma ja maailma, jossa ympäristöasiat olisi hoidettu ja muuta. Ja ne edelleen innostaa mua ja mulla meni aikanaan vain kylmät väreet selkäpiissä, kun mä luin YK:n ihmisoikeuksien julistusta koululaisena tai muuta. Ja mä ajattelin, että tässä kuvataan joku sellainen, miten asiat pitäisi olla, mitkä oikeudet jokaisella ihmisellä pitäisi olla. Ja kyllä se mulla vieläkin menee ne väreet, jos joku ottaa jonkun sitaatin sieltä tämmöisestä tekstistä. Täydellinen maailma. Täydellinen maailma haastattelussa on vihreiden puheenjohtaja Pekka Haavisto. Ja puhutaan seuraavaksi ihan oikeasta maailmasta ja ihan oikeista asioista ja ilmastosta. Ja mennään tähän ilmastoteemaan yhden konkreettisen puheenaiheen avulla. Viime aikoina on ollut hyvin paljon keskustelua lentämisestä ja lentämisen ilmastopäästöistä. Ja vihreät on ilmoittanut kannattavansa lentoveroa. Pekka Haavisto, minkä takia? Lentovero oli yksi semmoinen muoto, jolla ihmiset vois niin kuin ihan verotuksenkin puitteissa kompensoida lentämisen ilmastopäästöjä. Ruotsissa on esimerkiksi lentovero otettu käyttöön. Se on per lento 6 eurosta 40 euroon riippuen lennon pituudesta. Ja se toisi tavallaan sen ajatuksen, että saastuttaja maksaa myös lentämiseen. Nythän meillä on monia tämmöisiä vapaaehtoisia kompensaatiotapoja, että voi antaa erilaisiin rahastoihin tukea, mutta lentovero olisi tässä mielessä hyvä. Ja mä itsekin tein 33 vuoden jälkeen viime kesän Interrailin ja tuli taas, muistutin itseäni, että silloin kun lähtee lomamatkalle Eurooppaan, niin on muitakin keinoja kuin lentää. Että ehkä se lentovero toisi myöskin aina sen ajatuksen, että onko muita mahdollisuuksia, voinko mä vähentää päästöjä jollain muulla tavalla tai ainakin, että olisi valmis maksamaan siitä lennosta sen verran. No mitä sä sitten ajattelet siitä, jos joku haluaa lähteä lomamatkallaan ihan vaan hupireissulle Keski-Eurooppaan tai New Yorkiin lentäen? Paheksut sä sitä? No meillä oli vihreissä joskus paljon semmoisia elämäntapapoliiseja, jotka kertoi toisilleen, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Mutta täytyy sanoa, että ne kokoukset oli äärimmäisen pitkästyttäviä ja tylsiä ja politiikka ei voi olla niinku sellaista, että älä toimi näin. Mutta me voidaan niinku verorakenteilla
muokata ihmisten valintoja. Että joku valinta on vähän kalliimpi ja jota suositaan enemmän ja johonkin valintaan saa vähän tukea – esimerkiksi ekologisiin lämmitysjärjestelmiin tänä päivänä tai muuta – tai toivottavasti ympäristöystävällisempiin autovalintoihin, hybridi- ja sähköautojen valintoihin. Ja näillä voidaan ohjata ja tässä mielessä yhteiskunta tekee isoja päätöksiä, mihin se rohkaisee ja mitä se ohjaa. No tämä onkin mielenkiintoista tämä elämäntapapolisointi, johon vähän viittasit, koska – lentämisestä on puhuttu nimenomaan yksilön ilmastotekona ja valintana. Jos nyt laajennetaan muutenkin ilmastonmuutoskeskusteluun, niin kuinka paljon painoarvoa sun mielestä pitää antaa yksilöiden teoille ja valinnoille? Onko tavisten tehtävä omilla kulutustottumuksillaan ja ratkaisuillaan ratkoa ilmastonmuutos vai olisiko tämä nimenomaan poliitikkojen homma? No silloin kun voi tehdä järkeviä valintoja. Voi kaupassa valita ekologisempia tuotteita tai voi itse ottaa käyttöön kasvisruokapäivän tai voi lajitella jätteensä vähän paremmin ja muuta. Niin nehän on semmoisia asioita, joita jokainen voi tehdä ja siihen pitää rohkaista. Mutta sitten on hyvin monia asioita se yksilö ei voi tehdä. Esimerkiksi jos joukkoliikennettä ei ole järjestetty, niin ei sitä sitten pysty valitsemaan. Tai jos ympäristöystävällisiä kulutustottumuksia ei kouluissa ja laitoksissa viedä eteenpäin, niin ei ihminen voi niin kuin niitä yksilönä kovinkaan paljon tehdä. Että tässä mennään käsi kädessä, mutta usein se yksilön oma valinta voi tuoda sen paineen. Että joku seisookin siellä jonossa ja sanoo, että hei, että mä haluan, että tässä on ympäristöystävällinen valinta olemassa. Ja sitten se toivottavasti, joskus se jää huutavan ääneksi korvessa, mutta joskus se menee sitten viestinä eteenpäin, että hei, täällä oli joku oppilas. Mä itse ollut kasvissyöjä aika pienestä pitää ja ollut mukana kaikissa rettelöissä, että voiko koulussa olla kasvissyöjä ja mitä se tarkoittaa. Ja käynyt lääkärin vastaanotolla että, ja näin poispäin. Siis se oli hirveän vaikeaa ja mä oon aina niin kuin tosi iloinen, kun mä näen, että se on tänä päivänä helpompaa. No mutta mietitään vielä sitä tyyppiä, joka haluaisi lomalennolle lähteä. Mitä Pekka Haavisto sanot hänelle? No en mä sano mitään. Mä voi olla, että itsekin joskus tulee semmoinen viikonloppuaika, että mä en ehdi vaan junalla sinne Berliiniin tai muualle, vaan lähden lentäen. Näin se on. Mä silloin toivon, että olisi tämmöinen joko lentoverosysteemi tai tämmöinen kompensaatiosysteemi, että se olisi helppo kaikille. Ja varmaan on totta myös, että lentämisessä, lentokoneessakin teknologia kehittyy, tulee ympäristöystävällisempiä ratkaisuja, mutta on hyvä, että me luodaan sitä painetta. Ja mä luulen, että tämä ilmastokeskustelu, joka syksyllä lähti liikkeelle tästä 1,5 asteen kampanjasta ja IPCC-raportista, niin tämä ei ole laantunut, vaan tämä on vahvistunut. Ja kun mä viimeksi istuin jossain Brysselin koneessamme, oli tämmöinen päivän työmatka Brysseliin, niin mun edessä istui kaksi hyvin tavallista suomalaista selvästi lomamatkalla. Ja toinen sanoi toiselle, että kuule, onko sulla noin nielut kunnossa? Ja hän niin kuin, tämmöinen asia kuin nielu, hiilinielu on tullut ihan tavallisten ihmisten puheenparteen. Onhan tämä mahtavaa. Nyt me oikeasti puhutaan näistä asioista. Puhutaan seuraavaksi nuorista. Mitä vihreät lupaa nuorille? Ja määritellään nyt nuoret alle 30-vuotiaiksi. Niin mitä vihreät lupaa nuorille kevään eduskuntavaalien jälkeen? No tietysti me luvataan nuorille puhtaampi maailma ja ilmastoystävällinen maailma ja ympäristöystävällinen maailma. Ilman sitä oikeastaan elämä ei tällä maapallolla voi jatkua. Mutta sellaiset konkreettiset asiat, jotka nuorten elämässä tänä päivänä on tietysti koulutus, koulutuksen laatu. Me ollaan puhuttu hirveän paljon ammatillisen koulutuksen heikennyksistä nyt. Ihmiset tuntee itsensä heitteille jätetyksi. Kouluviikot on lyhentynyt 4 päivään, on etäopetusta, lähiopetus puuttuu. Monet, jotka olisi halunnut ilmoittautua jollekin kurssille, ei ole saanut edes sitä opinto-ohjausta, että miten sä pääset sinne ja näin poispäin. On paljon tyhjäkäyntiä ja se, että koulutuksessa on tyhjäkäyntiä, on tietysti nuorten osalta kaikkein kurin asia. Me ollaan puhuttu opintorahan korotuksesta. Me haluttaisiin opiskelijoiden opintososiaalisia etuja parantaa. Ja sitten me tietysti haluttaisiin, että nuorisotakuu Suomessa toimisi niin, että kaikilla olisi se opiskelupaikka, harjoittelupaikka tai työpaikka ja että se olisi todellista. Ja mä viimeksi olin Tampereella etsivän nuorisotyön porukoiden kanssa liikkeelle ja puhuttiin sitten oikeastaan siitä kaikkein vaikeimmasta asiasta meidän kadonneista nuorista. Eli puhutaan 50-60 000 nuoresta, jotka ei ole missään näissä, ei opiskelemassa, ei harjoittelemassa, ei työssä. Ja kyllähän tämä ryhmä vaatisi ihan erityistä huomiota tässä tilanteessa. Ja kunnallisalan kehittämissäätiö on tätä tutkinutkin ja selvästi suomalaisten mielestä nuorten syrjäytyminen on hirveän tärkeä vaaliteema. Mitä ne konkreettiset keinot on, millä näitä nuoria, syrjäytyneitä, syrjäytettyjä nuoria saadaan autettua?
on monta konkreettista tapaa, mutta esimerkiksi kun olin näiden etsimän nuorisotyön ihmisten kanssa liikkeellä, niin yksi on juuri se, että etsitään heidät käsiin. Että etsitään ja kohdataan ja jokaisen tilanne on aika yksilöllinen ja tarvitsee yksilöllistä apua siinä. Pääsisi takaisin kouluun, saisi tukea siinä. Kouluissa on riittävästi resursseja ottaa huomioon oppilaiden erilaiset tarpeet. Toinen on se, että meillä kävin esimerkiksi Helsingissä semmoisessa Kohtaus ry:n nuorisotilassa, jossa oli oikeastaan ehkä vaikeimmin syrjäytyneet nuoria. Ja kun heidän kanssaan keskustelin, oli mielenterveysongelmia ja oli jollain ollut ehkä huumeongelmia tai muita tällaisia. Ja monet sanoivat, että he pystyisivät olemaan koulussa, he pystyisivät olemaan ehkä työpaikassakin osan päivää, ehkä 4 tuntia tai muuta. Ja sitten stressiasiat ja muut saattaa vaikuttaa niihin. Ja he just sanoivat, että meidän systeemissä ei ole tämmöisiä räätälöityjä malleja. Että sä oot joko kybällä mukana tai sit sä oot kokonaan poissa. Ja se tuntui hirveän pahalta, kun he kertoo omista kokemuksistaan, miten tämä meidän järjestelmä heidän kohdallaan on toiminut. Ja jokainen tämmöinen syrjäytetty tai syrjäytynyt nuori on liikaa. Ja kyllä mä siinä niin kuin yhteiskunnan vastuu on todella iso, että heidät saadaan mukaan. Mm. No vaaleissa nuoret äänestää perinteisesti laiskemmin kuin esimerkiksi eläkeläiset, minkä lisäksi nuoret ikäluokat on pienempiä kuin vanhemmat ikäluokat. Mitä tästä, Pekka Haavisto, sun mielestä seuraa demokratian kannalta? Tämä tuntuu vähän semmoiselta asetelmalta, jossa nuorten ääni jää esimerkiksi eduskunnassa väkisinkin vähän paitsioon. Joo, tästä seuraa semmoinen tilanne, että ensinnäkin eduskunnassa saattaa olla nuoria kansanedustajia, jotka tulee sinne vaikkapa eläkeläisten äänillä. Siinä ei ole mitään pahaa, mutta ne on perinyt jonkun vanhemman edustajatoverin äänestäjäkunnan ja näin. Ja se, että olet nuori edustaja, ei vielä kerro, että sä puhut nuorten asioista. Ja mun mielestä on hirveän huolestuttava, jos eduskunnasta puuttuu se 20-30 tai 18-30 sen ikäluokan aidot puolesta puhujat. Ja mekin on koitettu ehdokasasettelussa vihreissä ottaa nuoria mukaan ja nuoria ehdokkaita ja koitetaan tukea heitä kampanjoissa. Mutta sitten juuri nämä tämmöiset tulevaisuusteemat, että on hyvä, että me puhutaan vanhusten hoidosta, on hyvä, että me puhutaan eläkkeistä, mutta meidän pitäisi kuitenkin puhua koulutuksesta myöskin siitä, mistä ne työpaikat tulee näille nuorille, millaisessa maailmassa nämä nuoret elää. Ympäristökysymykset on osa sitä ja silloin tämä nuorten ääni pitäisi ottaa ihan eri tavalla tähän keskusteluun. Palataan lopuksi vielä täydellisen maailman teemaan. Pekka Haavisto, olisiko sun mielestä sellainen maailma täydellinen, jossa vihreät päättää kaikista asioista? No, mun yksi tuttuni Martti Tuure aikanaan teki esimerkiksi valtioteorian, että Suomi jaetaan ympyrällä tai pannaan semmoisia ympyröitä harpilla siihen kokoon, minkä kannatuksen kukin puolue saa. Ja sitten se puolue saisi siellä ympyrän sisällä toteuttaa täydellisen maailman. Ja siellä väleissä sitten ne, jotka ei ole äänestänyt, niin joutuisi elämään ja muuta. Ja sitten seuraavissa vaaleissa katsotaan taas, kuinka iso sun ympyrä on. Tämä oli musta hauska ajatus, jossa jokainen puolue toteuttaisi täydellisen maailman. Mutta sitä demokratia ei ole, vaan demokratia on sitä, että käydään neuvotteluja, etsitään yhteisiä nimittäjiä – puolueiden välillä. Mä tietysti toivon, että se vihreiden painoarvo tulee suuremmaksi tässä keskustelussa, mutta on hirveän tärkeää, että me tehdään semmoinen Suomi, jonne kaikki mahtuu, jossa kaikki on mukana. Mä oon viime vuosina huomannut, että jotkut puhuu tämmöisen mini-Suomen puolesta, että ruotsinkieliset ei mahdu tänne tai ahvenamaalaiset pois tai homot ulos tai maahanmuuttajat pihalle tai joku muu. Ei puhutakaan suuremman Suomen puolesta, vaan pienemmän Suomen puolesta. Ja mä puhuisin itse semmoisen suuren, laajan, kaikki ihmiset hyväksyvän Suomen puolesta. Sinne mahtuu vihreät ja sinne mahtuu monia monia muita. Kiitos haastattelusta vihreiden puheenjohtaja Pekka Haavisto. Kiitos. Tämä on täydellinen maailma ja Jussi Latvala.